J-Man ja Putkola Sua Paska. Tänään mennään Carl's Junioriin. Kukaan ei oo ikinä käynyt. Täällä haisee paska. Niin haisee. Jussi, annapa rahaa. Näin käy, kun myy itsensä viihdealalle tuntuvaa alehintaan. Ei, nyt on sitten kunnon paska. Erittäin isoja jöötejä. Heti meni kärkeen. Maistan tästä. On hyvä paska. No on muuten yllättävän hyvä paska. On siinä jalalla. Jalapeno burger. Siinä luki, kyllähän tämmöisen aamupalainen, niin kyllähän tää on niinku ihan paras. Kyllä tätä ne suosittelee sydän- ja verisuonitautiliitto. Miten se sanotaan? Sydän- ja verisuonitautiliitto suosittelee. Tää on hamppainen. Tää on kyllä hyvä. Jatkoon. No niin, Carl's Junior heitetty koneeseen. Täytyy sanoa, että kyllä oli niinku positiivinen yllätys tänne ikinä käynnin ja tästä logosta tuli vielä sen verran mieleen, että on muuten varmasti Super Mario -pelien kuolemattomuuskohtauksiin innoittautunut logo, koska tämän kun otti, niin sitten oli ihan kuolematon. Ja vähän sama fiilis, kun syö tommosen kasan paskaa, niin aika kuolematon olo. Mitä Manni? Joo, ehdottomasti samaa mieltä. Erittäin positiivinen yllätys. Vähän tuli myös, ensin tuli se Carolina mieleen, mutta sitten loppujen lopuksi kuitenkin niin Bopperi, eli Burger King, tuttu Suomessa Helsingistä ja Kiteeltä. Yksi erittäin positiivinen juttu on myös, että napkinit löytyy tästä pöydästä, niin ei läskiä tarvitse lähteä lyllertää tuonne kesken kaiken hakea lisää. Minä siirryn nyt tästä seuraavaan paikkaan. Ei vielä pisteet. Pisteet on tietysti ensin hyvä huomio. Eli pisteeni tälle Carl's Juniorille niin 19/72. Ei, kyllä se on vähän liian vähän. 18/72. Aika hyvä. Mä annan tässä pisteitä 8 Super Nintendon tähteen 6-levelin loppuvastuksen jälkeen. Ne on mun pisteet. Hyvä pojat. Hyvä No niin, hei, lähdetäänkö seuraavaan paskapaikkaan? Lähdetään paskalle.